Hei, minä olen Ossi-Matti Nieminen kiinteistömaailmasta. Tällä kertaa esittelen teille monien mahdollisuuksien asunnon Lauttasaaressa. Asunnon 123-neliöinen yläkerta käsittää 3 huonetta ja keittiön sekä kylpyhuoneen ja erillisen WC:n. Merimaisemia voit ihailla muun muassa isolta lasittelulta terassiparvekkeelta. ...67 neliön alakerrassa on minikeittiö, WC suihkuvalmiudella ja iso varastohuone. Voit muokata tätä tilaa sopivaksi omiin käyttötarkoituksiin. Alakertaan on myös 2 omaa erillistä sisäänkäyntiä. Tähän kotiin kannattaa tutustua. Nähdään näytöllä.